Teemu Asunmaa, 2 viikkoa ja Ralli SM-sarja 2018 pyörähtää käyntiin. Onko perhosia maan pohjassa? No kyllä tämä pikkuhiljaa rupeaa tulemaan, mutta ei mitään ressiä siitä, että kaikki on kunnossa ja ollaan valmiina taistoon. Että voi olla, että tulee aika mielenkiintoinen vuosi, mutta ei mitään, innolla odoteta. Niin, hallitseva Suomen mestari ja nyt sitten noita R5-autoja tulee melkein kuin ovista ja ikkunoista, niin varmaan taisto tiivistyy. Mitkä on ne sun aseet, että mestaruus uusitaan? No uusia autoja näyttää tulevan ja uusia kuskeja, aika koviakin kuskeja näyttäisi tulevan, mutta ei mitään, luotetaan siihen omaan kaavaan, että me ollaan aika vahvoja oltu talven kisoissa niin kuin aina ja koitetaan, että jos pystyttäisiin pitämään sama rytmi yllä, mitä on ollut nyt niin kuin esimerkiksi viime talvi, että ja nyt saatu autoa jonkun verran eteenpäin ja tietysti itse oppinut paljon lisää, että kyllä mä uskon, että me jonkunlaisessa asemassa ollaan kuitenkin, että mä niin kuin en vielä murehdi mitään, mutta katsotaan nyt sitten, että miten se lähtee menee. Kartturin vaihdosta olisi tullut, kuka siellä nyt istuu pelkäjän paikalla? Joo, Jonne lähti Rovanperän Kallen kyytiin ja meidän yhteistyö toistaiseksi päättyi ja Mannisenmäen Ville lähtee nyt sitten tunturista alkaen kyytiin. Ja siitä heti voitto molemmille. No, olisihan se hieno, jos Villellekin saada ne poronsarvet, mutta sinne on pitkä matka, että tehdään nyt ensin kaikki reenijutut ja testihommat ajetaan loppuun ja sit päivä kerralla mennään eteenpäin, että ei parane vielä sinne asti miettiä, että peli on niin raaka kuitenkin tossa, niin kuin viime vuonnakin nähtiin, että 2 viimeistä pätkää on kuitenkin oikeasti ne, millä se tunturi yleensä ratkee, että siihen on vielä pari viikkoa aikaa, että katsotaan sitten paremmin, että mikä on tilanne. Kiitos paljon. Kiitos.